Minun uskoon tuloa vaikutti eniten semmoinen kirja kuin Vanja. Ja minun usulla tulekut mõjuttaa sellainen raamat kuin Vanja. Vanja kirja kertoi eräästä miehestä, joka oli Venäjän tai Neuvostoliiton armeijassa. Ja se räägib myös miehestä, kes teenis siis Neuvostoliiton armeijassa. Ja tuon kirjan, kun Jeesus siellä ilmestyi aina Vanjalle. Ja kun Jeesus siellä koko ajan ilmestyi Vanjalle. Niin Jeesus ilmestyi ikään kuin minullekin. Siis Jeesus alkoi ilmestymään nähtäväksi tulemalla minulle. Ja sitten mulla meni jonkun aikaa. Myötys meni aika. Noin 9 kuukautta. Niin 9 kuut. Ennen kuin minä todella tein päätöksen, että nyt minä seuraan Jeesusta. Ja siis mä tekin otsus, että nyt mä järkin Jeesusta. Ja siitä lähtien on pysytty tällä tiellä. Ja nyt sillä jälkeen olen pysynyt sillä tiellä. Ja mä olen ollut töissä viime aikoina päiväkodissa. Ja mä olen töyttänyt praegu päiväkeskuksessa. Ja siellä lapset aina esittävät hyviä kysymyksiä. Ja lapset tulevat sinne esittävät huvittavia kysymyksiä. Joku kysyy, että kuka se Jeesus on? Mõni tuleb küsib, kes see Jeesus on? Joku toinen kertoi, hän oli kuulunut, kun oli opetettu pääsiäisenä Jeesuksesta ja hänen ristin kuolemastaan. Ja siis yksi teine, kes oli kuulunut, kellel oli räägitud, et ülestõusmispühade ajal räägiti Jeesusest ja tema ülesse tõusmisest. Kotona hän meni ja kertoi äidille, että kuinka Jumala antoi poikansa? Ja kun ta koju läks, siis ta ütles emalle, että kuidas Jumala sai anda oma poja? Että antasitko sinä? Kas sinä oleksit selleks? Kas sinä annaksit oma poja? Tämä on hyvä kysymys. Se on hea kysymys. Ja tuo poika oli ajatellut asiaa syvällisemmin kuin me aikuiset luulimmekaan. Ja mä uskon, että se pois oli mõelnud selle asialle paljon sykavammin kuin meie seda teemme. Jeesus antoi itsensä. Jeesus antoi sisäntä. Meidän edestämme ristillä. Ristin. Että meillä olisi ikuinen elämä. Että meie saaksimme ikavese elu. Tämä laulu, mikä ensin laulan, niin kertoo siitä, että hän antoi poikansa. Ensimmäinen laulu räägitkaa sellaista, että tema antis poja. Kuoli minun edestäni. Ja suri minun eest. Hän lupasi tulla jokaisen minun päivään. Ja kes on lupannut olla igas minun päivässä. Lupasit tulla mun jokaisen päivään, murheeni jakaan, päivittäin auttaa. Melkein jo käskin sun mennä pois. Lupasit tulla, niin myöskin jäit, sua rukoilin. Jeesus näin vaan. Sä oot janoinen,
lapsi. Yksi lapsi. Hänestä kertoi juutalainen äiti. Temasta rääkis yksi juuti ema. Että hänellä oli, on semmonen, tai on, 5-vuotias lapsi. Se juuti ema rääkis, että täällä on 5-vuotias lapsi. Olen hänet nähnyt kerran sillä Jerusalemin lähellä. Olen näitä kohtunut kunnakin Jerusalemin lähellä. Ja kertoo, että tämä poika itkeskeli monta tuntia. Että vaan poema, kun mõttes mõni tund. Oli vain itseltäsi. Ja sanoi, että hän tahtoi, että Messias ilmestyy hänelle. Ja ta teki sitä selleksi, että tahti sen Messia ilmestyks talle. Ja sitten äiti oli vähän jo hermostunut, että miten hän tässä käy ja kuinka kauan se itkeskelee. Ja siis se ema oli nagu natuke mures, että kui kauan se kestab, että kui kauan se poeg on sellises olekus. Yritti lapsen huomion kiinnittää johonkin muuhun. Ja ta proovis lapsen seda tähelepanu viia kuskile mujale. Poika tokas siihen, sanoi siihen. Ja poeg ütles siis seda sit orisedes. Älä yritä lohduttaa minua pintapuolisesti. Älä proovi mind lohutada. Minä tahdon, että Messias ilmestyy minulle. Minä tahan, että Messias näittääks ennast mulle. Ei, tässä kirjassa ei ilmennyt se, että miten siinä kävi. Ja mä en saanut tiedä, kuidas siellä edessä läks. Mutta aha. Meille tämä puhuu, tai minulle ainakin puhuu se, että kuinka sitkeä tuo oli tuo 5-vuotias lapsi. Aga minulle rääkit se luku, kui sitkeä oli se 5-aastane, kui jäljekindel oli se 5-aastane pois. Hän oli oikeastaan esimerkkinä minulle. Tämä oli kuin sellainen eeskuju minulle. Että ei pidä luovuttaa, täytyy et taistella. Että me ei tohi luovuta, me peame olema koko ajan võitluses. Ja toivon, että sinä et luovuta, vaan taistele. Ja minä luotan, että sinäkin ei anna alla, vaan ole võitluses. Sitten eräässä kirpputorilla, kun olimme laulamassa. Kun olimme kasvatettu riette pois laulmas. Se oli pelastusarmeijan kirpputori siellä Hämeenlinnassa. Se oli Hämeenlinna päästarmeijan kasvatettu riette poot. Siellä yksi mies kulki sisällä ja sanoi meille. Ja sieltä tuli yksi mies uksessa sisse ja ytläs meille. Että siellä armeijassa on kyllä sitä verta, mutta tuulta pitäisi olla enemmän. Ytläs, että siellä on mies on kyllä sitä verta paljon, mutta se pitää tuulta enää olemaan. Että seuraava laulu kertoo, että tulesta myös. Järvinen laulu näinkin meillä tules. Ja tää on oikeastaan, voi samalla, aina mulle tää on samalla rukous. Ja se on samas kuin mulle, mä olisin teillekin joskus palve. Myös kaikkien työntekijöiden puolesta, jotka tekee työtä, evankeliumityötä. Se on kaikille näitä, jotka teevät evankeliumityöt. Eli tää on myös avelu. Kiitos. Se on mullekin. Veljeni jossain kaukana siellä rajalla valon ja pimeyden. Jaksatko vielä pitkällä tiellä keskellä myrskyn ja tuulien? Kutsun sai kerran lähteä matkaan, sait uuden laulun, sait kitaran. Eivät voi koskaan vastusta jatkaa, vaienta ääntä huutavan. Laulusi soikoon, jumala tulta, syttykää soihtu kuin roihuten. Kattona taivas, varpaissa multa.
tiesi, uskothan sen. Kun epätoivo mielessä kaivaa, toivoen silti työtäsi teen. Kun yksinäisyys valtaa ja vaivaa, Jeesus on siellä ja kuuntelee. Kalleimman hinnan, suurimmat kunnat, Herramme maksoi puolestamaan. Tanssasi kerran Karjalan kunnan syttyvät lauluun. Itkien kyllä.